Moi. Haluan puhua elämäni vaikeimmasta asiasta, eli viimeisimmästä parisuhteesta, joka päättynyt eilen 7 vuoden jälkeen. Ja tänään rakkaus ja viha muuttui sääliksi puolisoa kohtaan. Ja helvetti, en oo ikinä näin vaikeaa asiaa kohdannut ja aion pitää sitä ihan asiallisen striimin tai podcastin. Ja olen armottoman rehellinen ilman negatiivista, koska mä haluan, että muutkin kuulee tämän, koska meni 5 vuotta ennen kuin eka kerran kävi mielestä, mitä helvettiä, mikä on tämä homman nimi. Ja sitten tuli tuolla TikTokissa narsismivideoita vastaan, niin tutki sitä asiaa ja mie oikeesti vuoden siinä pähkäilin ennen kuin olin varma ja pystyin kattoon peilin, että vitsi mä oon tyhmä. Mua on vedätetty 5 vuotta ennen kuin edes kävi mielessäkään, että mua kusetetaan alusta loppuun. Ja ihan hullua tämmönen homma. Ja tässä tulee todella raaka, ilman negatiivista tai mitään itseäni nostamasta positiivisempaa asemaan tai toista huonompaan. Päinvastoin mä toivon, että tää video tavoittaa mahdollisimman monia ihmisiä, että muutkin kuulee tämän tapahtuman. Eli sillä sekunnilla kun näin ex-avopuolison ensisilmäyksellä, niin siitä hetkestä asti mä tiesin, että mä haluan tuon ja se on mun. Se oli se ajatus ja silloin meni semmoset rakkauslasit päähän, että meni oikeesti 5 vuotta ennen kuin kävi mielisekkä, että onko tässä jotain mätää tässä hommassa. Tää on todella mielenkiintoinen ja asiallisesti, ja varsinkin kun mulla on tuolla TikTokin puolella viimeisen 2 kuukautta pelkkiä hörhöilyvideoita sekoiluja. Eilen kuvasin semmosen tilanteen, että mä menetin hallinnan siihen malliin, että mä joudun lähtemään pois siitä tilanteesta, että mä en flippaa niin pahasti, että mä tapaan tyyliin toisen, koska mulla on semmonen luonne, että sitten kun tulee se tietty piste, niin mä hyppään pelkään paikalle ja lyön turvavyö kiinni ja se on pelkkää mustaa siihen asti, että vittu meikä pääsee sen kuskin paikalle. Todella pelottavaa. Mulla on 3 kertaa elämänsä aikaisemmin käynyt silleen. Ja kun tää on kumminkin meni aika julkiseksi tässä meidän kylällä, tässä on vittu ihmiset varmaan ihmeteltä mikä tää homman nimi. Ja mua säälittää hirveästi on puolison tuo perhe ja se hän ite. Elikkä siis sillä hetkellä kun mä tulin tähän vuorokauden, kun olin tuolla vesisatteessa ollut ja yritin päästä bussilla etelä Helsinkiin pummilla. Elikkä pyysin, että pääsinkö ilmaiseksi ja itki siinä. Ei se kuski tietenkään päästänyt mun tuolla. Niin kumminkin sitten video viimein, kun mä löntysin tänne takaisin. Ja mulla oli sen omaisuutena ainoastaan vaatteet, mitkä oli päällä, että mulla oli passeista lähtien kaikki puolison takaa hänen kiusaamisen ansiosta ainoastaan, että mä olin hyväksynyt tilanteen, että se on silleen ja ne jää sinne, että sillä ei ole mitään väliä ennen, että mä olin niin rikki.
hän on kumminkin useampi vuorokausi nyt takana sammulla silmillä ja nyt just sai syötyä ja juotua ja vähän levähettyä ja tää on todella merkillistä tää homma. Mutta tästä tulee hyvä juttu. Mä lupaan, että tää on asiallinen. Toivottavasti tää tavoittaa mahdollisimman monia. Niin saadaan tietoutta tälle asialle. Kyllä. Ei siinä, kiitoksia. Levittäkää tätä, jos yhtään kiinnostaa, niin mä mahdollisimman pian tuossa viikon sisällä pian semmosen podcastia ilmoitan. Se tulee olemaan ensimmäinen tämmönen sarja. Ennen kuin vaihtaa aihetta sinne lääkeen. Kiitoksia.